Kolme. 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 Kol
Lapsi.
Esitetään kaikilla tekillä. Kaaletta pieni uusko. Yksi, kolme.
Hyvänen jumala! Thank you.
Martti Toppanen. Okay.
Johanna Koottinen. Kyllä, että tuosta on niin. Kaulista pieni.
Peteleitä kaikilla pitkillä. Thank you.
sanotaan jo. Rikuleiden kautta. Kolmatta kettua.
kertoo, kun palaat. Älä. Mene! Opa, hyvä! Yksi jäljellä. Sami Rautiainen. Antti Kukkonen aloitti. Kaikilla penkillä.
Antti Pykälänen haavoitti. Thank you.
Thank you.
kukaan arvi. Thank you.
On ne yllättävän hyviä.